Kaksi puttia. Hieno maila ja tosta yrittää tonne vähän vasemmalta oikein. Tervetuloa Espoo Golfiin ja kiitos Espoo Golfille, että saatiin tulla. Oli ainut golfklubi, joka antoi järjestää Lärvinen X Teflon Brothers Invitational. Se on. Kiitos siitä. Onko jotain sanoja? On. Tunnen tämän miehen sen verran hyvin ja voin aina pitää peukuttaa ja huolet pois ja menot. Kiitos, että saatiin tulla. Äijät, mitä päivältä? Kova ajo. Kyllä. Team Teflonen voitto. Ei joo. Joo, se on tärkeää. Toivottavasti liian kova ajo. Meillä on molemmilla vähän injurii tässä. Mut pitää antaa vähän. Tää on se handicappi. Tää on golfis handicappi. Kyllä. Toi on asenne. Joo. Mä kävin just tossa rangella, niin ei se lyöntiin vaan. Kävely ei onnistu, mut onneksi on auto. Meillä on golfalalla termi. Osti uudet kepit. Joo. Nää on hyvät jää. Tuolla on hyvä lyödä. Ei mitään, lähdetään katsomaan minun päivän. Mä oon kasannut tänään mun tiimiin semmosen dream tiimiin, että kyllä rupee teflonin jätkät kalpenee. Tulee huikea päivä, aurinkokin vähän pilkattaa. Vähän on viileä tälleen syyskuussa. Et kyllä tää on niinku aika hyvä aika lopettaa tää golfkausi, mutta mulla on yksi salainen ase, mitä teflonit ei tiedä. Niillä ei oo yhtään Stanley Cup-sormusta. You going down, bitches. Kyllä mä luulen, että tosiaan nämä uudet kepit, niin näin päästään tänään pitkälle. Plus tää Fäijäni niin Lätsä on mun mielestä kanssa hyvä supportti. Semmosia terkkuja, että kysypä tuolta Esalta, että näyttää ne sormukset. Musta tuntuu, että ne Stanley Cup-sormukset ei nyt ole kuitenkaan ihan messiset. Voi olla, että kaatuu Lärvisen salainen ase siihen. Mahtavaa, että onhan täällä vähän vilponen, mutta hei. Kesä viimeinen golfi, niin mikäs parempaa kuin Lärvisen Teflonin Brothersin kanssa pelata? Tervetuloa. Kiitos. Tänään pääasia ei ole voitto, vaan ylivoimainen voitto ja vastustajan nöyryytys. Tuutte huomaa. Pelkällä energiajuomalla. Hyvillä fiiliksillä. Aikamoinen rosteri täällä on, että saa nähdä miten äijän käy. Anna niitä palloja. Nyt täällä hiki tulee, kun on niin lämmin ja pelipalina on kyllä serkkupoika, että se vähän harmittaa. Koitetaan pärjätä. Pitäis olla täällä. Tää on ihan hauska. Meidän jengi täällä ottaa lämpöjä, mutta missä on teflonia? No siellä näkyy kaksi äijää ottaa lämpöjä. Ne niin häviitä. Tosi hyvä fiiliksi. Meillä on ihan loistava joukkue, niin ei tässä ole kuin voittoa tulossa. Hyvin fiiliksi. Arvaatko kuulunut sen jälkeen? Kyllähän tässä ennakkosuosikin asemassa väkisellä on aina kun golfkentälle astuu. Näin sinä vaan. Näin se menee. Mua pommittaa. No siis, Team Teflon, mä oon suurimmaksi osa sen kasannut, niin kyllä me tää voitetaan. Lärvisellähän on vähän tuo jämäsakki. Ja Lärvin otti ne, ketkä ei meidän joukkueeseen mahtunut. Eli helppo voittaa. Lähteekö lyönnit tänään? Ei. Tosi. On märkää, se menee monttuun, niin teillä on kädet paskat. Ja siirtosäätöt kentällä. Joo. Epäselvä tilanne, niin päätätte ryhmä keskellä. Bada-boom! Se osuu jotain päähän. Come on! Tän takia Tiki on mun parin. Miten lähti aloitus? No sanotaan, että Tiki paikkasi aika hyvin. Meillä ei mitään hätää, kyllä me löydetään pallon. Tätäkin mä pyysin Tinkin paikkaa hyvin. No ja millä fiiliksillä lähdetään lyömään ensimmäistä? No, range fiiliksillä. Puoli pois. Millä fiiliksellä lähdetään etenemään? Hyvällä fiiliksellä. Ollaan täällä viihtymässä. Itse mestari näyttämä. Kyllä tää tästä. Ei mitään mullareita. Jos Jani ei lyö, mä voin varmaan avaa meillä. Miten lähti peli käyntiin? Aika kivasti, että
mullikaani avaus oikealle ja siitä 2,5 metrin lipun viereen toka ja iikeli korttiin. Ihan hyvin. Elämme eka iikeli muuten. Paarilla. Paari pelataan, ettei enempää ei odoteta. Kaikki muu mikä tulee on plussa. Pelikaveri rytmittää tosi iikelillä, että me joudutaan jotain parempaa tekemään. Mä luulen, että niiden peli ei kyllä kulje enää loppuun koiden noin hyvin. No niin äijät, miten on peli lähtenyt tosi rullaamaan? Hyvin. Tosi hyvin. Ennakkosuosikkeina kuitenkin ollaan liikenteessä, niin ihan lunastettu nämä kaikki ennakkosuosikin lyönnit. Meillä menee tosi hyvin. Me oltiin hetki kärjessä, kunnes me katsottiin, että joku on laittanut iikeli tuohon ekalle vaaralle. Screenshotit on otettu, että me ollaan henkisiä voittajia. No niin pojat, mitä on peli lähtenyt käymään? Baarissa mennään, pelkkää baaria. Ai ai. Aurinko paistaa, se on huoli pois ja sitten kun huoli on pois, niin kai se on sitten teflonilla mentää. No ihan helposti. Siinä on valkoinen pallo. Siihen putata tällä mailalla, mikä on Roho 3. Eli erittäin hieno maila ja tosta yrittää tuonne vähän vasemmalta oikealle ja kuppii. Tuolla on sellainen pieni reikä. Näetkö sinä? Tiki yrittää sanoa, että kattokaa mitä tehdään pirkku. Nimenomaan. Hei! Kauimpana ekana, voitte lyödä ekana. Tuottaa puttilinja vaan tätä takaa, jos haluat. Näet sen pallon, kuinka pallo menee reikään. Voit editoida tän tikin putiksi. Täällä. Se on vielä. Come on! Komea huppari äijä. Joo, sulla on myös ihan ok. Mistä noit saa? Store.lasu. Okay. Komea lätsä äijällä. Mistä noit saa? Kato. Nätti. Store.lärvinen. Ai jumalauta. Tää oli muuten sitten maksettu mainos. Komea paita äijä. Miten kuissa sen lyhyeksi jätit? Kerrankin löytyi tämmöselle siiderin tissuttajalle. Hyvän makunen lonkero. Ei, pitää opetaa ihan sharpina. Onko asunut? No kyllä tässä on päässyt. Täällä händärillä ihan hyvin. Olisiko mulla nyt 2 puttia ja nyt oli 11 lähestymislyönti niin käytetty. Niin tässä ryhtyy kohta ammattilaisessa. Tää näyttää joka kerta eri lukema. Älä tuu holaria! Vähän painaa, mutta ei riitä. Mikä on kun ei riitä edes taidot. Tiki, tää oli kilpailu! Tää ottaa semmonen... Tää oli kilpailu. Aurinko rupee paistaa. Peli ei kulje, mutta oliks se mikään ylläri? Ei. Kuhan hauska. On muuten tää kumbolegolfi, niin Meikän Tiki ja Teflonien kotikenttä. Meidän pitäis olla tämmönen pieni kotikenttä etu tässä, mutta onks Tiki kotikenttä edusta ollut tänään hyötyä? Kyllä ei oo yhtään. Eka paari tuli vasta kutosväylällä. Onnistuuko? Onnistui itse asiassa ihan hyvin, että tällä invaliinina. Vähän jalkapaskana ollut. Kyllä se meni. Sitten se protki jää taakse, kun teet sä mainoa, ketä pitää greenille.
millaisissa tunnelmissa täällä edetään? Erittäin hyvissä. Edelleen? Joo. Täällähän paistaa... Hyvissä ollaan, hei! Täällä paistaa aurinko, ei tässä voi valita. Osu. Tiimipeli toimii hyvin. Hyvin paikataan toisin. No mikäs tässä? Tiki rupes ärsyttää tää golfi, niin se rupes pelaa. Tiki alkaa lyömään pallon. Tää on sellainen, mistä YouTube kanssa vaan niinku kuolaa tällaisesta swingistä. Timo, editoit tähän semmoset vitumoiset efektit ja ääniefektit, että se lähtee kun tykkii. Kaboom! Catch the how the cookie crumbles. Tää on ollut koko pää. Hyvän näköinen. Ihan paska. Leikka pois. Ja no. Mikä on niinku fiilikset 10 radan jälkeen? Ihan hyvät melot. Siis johet. Pelataan yli oman tason. Eli tsäkällä. Mut nyt näyttää sitten, että palataan omalle tasolle. Sit kun lähtee lyömään, niin aina niin kovaa kuin käsittää. Älä viikko. Vamos! Mä heitin saman tien sitten, että mitkä on niinku 10 väylän jälkeen fiilikset. No tää on niinku perus golfi, että on hyviä väyliä ja huonoja väyliä. Mutta hyvä fiilis, kiva pelaa, ettei tässä ole mitään, ei voi valittaa. Väli voisi lyödä paremmin. Onneksi on se etu, että on joukkueella kisa, niin tätä. Kyllä. Tullut hyvin paikkailtu. 115. No ihan ok, jos nämä kaksi sankari löytäisi joskus oman pallonsa. Tää olisi ihan siistiä. Ei, hyvin me ollaan pelattu. Rinnalle ja ohi. Viisi lyöntiä kärkeen. Käykö? Tuolla! Tossa! Golf is very nice in summertime, but now winter closing, it's not so nice. In Finland we call this huoli pois. You know what I mean. Oliko kiva? Oli. Millä fiiliksellä? Mahtavaa, hei. Ei parempaa päivää voi olla, niin lämmin ja aurinkoinen paikka. Tämmönen ihana kesäsää. Hei, see you next year. See you next summer. Vamos. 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 Tyhmyys. No me. Hei. Kerro nopein fiilikset. Miks ne ei vajaa? Ei, kun on tissiposki, niin ei uskalla puttaa. Ai. Ei mihinkään. Fuck it, chicken. Ei mihinkään. Kanttu, näytä meille. Mä näytän. Tänne näin. No, joo. Joutuu vielä paikalle. Tiedätkö sä, mitä mä aloin kattoo? Joutuu vielä paikalle. Tota hämähäkkiä tossa. Näin se laitetaan. Hyvä. Bar! Yes! Hyvä tonttu! Näin se laitetaan. Now is our golf pro from Tampere Forest, from Finland. Tampere, Finland. Tommy Heino. Tommy scores. Come on. Patuuletus. Pa jutipuppu. Jutipuppu. Älä roikku, kaveri. Hei, tietenkin. Tähän aikaan odotetaan. Jätti roikku. Lyhyt. Lyhyt paska. Lypa. Ei auttu. Joku pieni kommentti. Ei jaksa enää. Joku pieni kommentti. Ei jaksa enää. Kysy pieni kommentti, vaan on suoraan palautteet. Mitä irtaanko nyt jotain vai? Painu tunnussa. Onks pallot tippunut sellaisiin reikiin, mihin on haluttu? Kyllä. Mä oon pitänyt tätä meidän tiimiä pystyssä. Et. Niin on ihan ok. Joutui itse kerran puttailemaan nuo pallot sisään. Milleen pallot tippuu? No vittu, kyllähän ne aina alas tulee. Entä Mikko, onks tänään nähty onnistumisia? On, mä oon nähny onnistumisia. Läi etäisyydet. Tästä tulee yks onnistuminen. Okei, okay. Mä otan tän videon. Ota onnistuminen. No niin. Ota onnistuminen videolle. Mä otan. Tää tehdään Samille tilaks. Sami vetää veden yli, niin mä vedän sit tohon. Mä vedän veden ali. Näätävä tykki. Ei, kun hallittu.
hillitty, hallittu ja huoliteltu. Ei se muuten paha, mutta se on vähän siellä suossa. Hyvä Tommi! Voi tuo ihan mitä vaan. 290 on kriini. 290 lipulle ja me ollaan niin paljon häviöillä, että nyt ei, jos ei tää toimi, niin sitten ei toimi mikään. Niin, digilupas tarjoaa viikon, jos tää menee kriiniin. Lähellä. Ottaa tuuli jo. Hei, aloks tuli viikko. Lajin helppous vielä. Tommi, sä voisit hienoo. Nettopirkki. Birdi. Onnistuuko? Silloin tällöin onnistuu. No se on hyvä, ettei joskus. Not mine. Hallille! Sain korvanappiini tiedon, niin Pikkaraisen Kimmo painaa kuulemma tällä hetkellä aika kovaa. Et semmoset -6 parinaan dallu. En usko. Tässä on jotain händärihuijareita ehkä. Suottaapi olla. Me ollaan painettu semmoset tasasta plussaa. Et vähän viileä, kun rupee tuulee, että aurinko meni pilveen. Se kyllä kävi tossa kivasti, mutta ollut kyllä kiva. Ollut kiva päivä ja nyt lähdetään sitten saunoon ja syömään. Ja sen jälkeen tietenkin palkintojen jako. Räkä valuu. Vimonen väylä. Onneksi pääsee saunaan. Kyllä on huhkittu jo. Oo, ihan riittää ja kyllä tää ihan raitisilman myrkytys tulee. Se on muuten tän golfkauden viimeinen lyönti. Sit vaan puttaa. Ja golflyönti, rento, rinta tässä näin ja sit otetaan tosta. Vittu! Se on mun partneri. Toi oli 4 R:n lyönti. Rento, rauhallinen, repäsevä rykäs. 4 R:n lyönti. Tätä et sit kuvaa. Mikä fiilikset? Ei se voi puhua. Tää on ihan vittu persestä tää laji. Voi vittu. Jää kaksijakoiset fiilikset. Meillä on vähän vihkoa tää vika, mutta katsotaan mihin riittää. Ihan hyvä. Päästiin vielä tuohon loppuun taistelemaan, mutta et ei tänään tainnut riittää. Mut hyvä, tosi hyvä peli. Tai niinku välillä oli nousu ja välillä laskuu, mutta hyvä lopetus kuitenkin. Päästiin taistelemaan voitosta. Vika väylä. Tasatilanne. Järjestää Dahlgreniä Piki Pikkaraisen kanssa. Tää kun laitetaan sisään, niin sitten ei ole kysyttävää. Sitten päästään -10. Se on kiva tasaluku. Ei paljon paineet, mutta vähän paineet pitää ottaa. Kyllä tossa kuitenkin paljon tuo 4 metriä. 3 metriä. Eli oikein kautta. Pysy. Come on! Magnes, oma birdie. Helppo birdie, nähty. Tälleen tehdään tuloksi. Terkkui himo. Osallistuva voittaa. Yes. Kiitos. Yes. No niin, ja mitkä fiilikset täällä? Äärettömän hyvät. Oli hauska. Vähän kylmä, mutta helvetin hauska. Mitkä fiilikset?
hyvät fiilikset. Pystyy oikeastaan pelaakin. Että vähän pelkäsin, että menee vaan chippi puttaa. Mä en tiennyt yhtään. Tai jalan takia, niin. Mutta... Mä olin ihan sieltä, että mä tiennyt, pelata. Tyytyväinen siihen ja kiva pilmeen joukko, että pystyis tossa mun vammaisella jalalla. Mutta... Tappia tuli siitä. Kiitos kaikille osallistuneille ensimmäiseen Lärvinen X Teflon Brothers Invitation, eli kiva, kun pääsitte paikalle. Ja pyritään tehdä tästä joka vuotinen, oliko se näin? Kyllä. Tehdään ensi kerran, otetaan tää ja EGS ja pari muuta kenttää samaan aikaan. Pidään nyt viikon bileet. Kilpailu oli tiukkaa ja ensimmäisenä parina voitti Järvinen Tikkari. Ei vittu, mulla on väärätä päitää, sori. Palkitaan eka mikä me palkitaan eka? Eli aloitetaan lähimmäs lippuun skaballa. Mikko, Vierimaa. Kiitos paljon. Pisin drive-kisa, Tiki yritti, mutta sitten putterilla paino Sami ohi siitä. Kiitos. Sitten voittajat. Kolmanneksi tuli, annetaan aplodit hyvästä yrityksestä, Tamminen Pyykkö. Kakkoseksi suoriutui Pikkarainen Dahlgren. Ja sitten voittajat tuloksella -10, Laattala Kuoppala, onneksi on. Mikko ja joo, tämän takia mä en tullut tähän juontaa tätä, kun olisi vähän tyhmä jakaa itselle tätä palkintoa. No, mä tulen sit oikein. Samille kiitokset pelitaidoista ja mä huijasin sinne sitten. Vähän kengin palloa. Kiitos Teflonien puolesta. Toivottavasti tosiaan saadaan tästä vähän niinku vielä kasvatettua tätä hommaa. Ja, tänä vuonna ei hirveästi tosiaan meistä oli kaksi ainoa, jotka pelaa bändistä. Niin molemmat semi-injurissa, mutta päästiin kuitenkin pelaamaan, niin se oli helvetin hienoa. Kiitos Dallulle Teflonien puolesta tästä järjestämisestä. Otetaan ensi kesä vähän lämpimämpää, otetaan vähän aikaisemmin. Kertokaa nyt vielä, kun tässä oli kuitenkin tämä Invitational, Lärvinen, Team Lärvinen vastaa Team Teflonit, niin kukas tän on voittanut? Kyllä Team Teflonit tämän voitti. Kyllä tämä Team Teflonit voitti tiukasti. Ylivoimaisen tiukasti. No, se on 1-0, nyt katsotaan ensi vuonna. Ensi vuonna katsotaan. Mut kiitos hei kaikille ja ensi vuonna uusiksi, eiks vaan? Hei, kiva kun katsoitte videon. Muistakaa peukuttaa, tilatkaa kanava ja katsellaan taas ensi vuonna ehkä tätä golfia.